Ja nyt se kuva. Mä kuolen se tiput tuota kieltä. Mun reaktiot ei riitä siihen. Tuota loppu tuli. Vauhtia, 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 vauhtia. Hyvä. Hyvä Paatu. Hyvä. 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 Mä itken, jos se tekee puhtarana. Hyvä. Kuuluu sinä. Ei kuulu. Siinä videossa. Kuuluuko? Eikä ei tässä kuulu vielä. Ei kuulu. Ei se kuulu. Yes. Nyt vielä puhastetaan, niin tulee hyvä. Mä itse asiassa puhunut kaikissa videoissa, näissä on jo. Yes. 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 Vauhtia, vauhtia, vauhtia. Yes. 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 Hyi että. Kaikki mudat lensi mun niskaan. Mitä vielä? Se. Ja sitten hyvä. Sitten vielä Vauhtia. Vauhtia, vauhtia, vauhtia. Totolo. välillä. Mä en osaa zoomata tällä. No sieltä oikealla tavalla. Ei mun tarvitse, kun tää voi kato koneella laittaa sillä. Pysyykö se sellaista, tippuko este? Nyt. Jatka, jatka.